Ajattelin tänään, että mukava päästä pitkästä aikaa kotiin. On ollut reissussa melkein kuukauden päivät ja on ollut mielessä, että mitenköhän se kissa täällä pärjää, kun ei halunnut lähteä mökille kesäkuun puolessa välissä. Ja on odotellut, että milloin pääsee postia katsomaan ja mitä kaikkea siellä odottaa. Mutta eihän täällä ole mitään. Talo on niin tyhjä, kun se jäi lomalle lähtiessä ja ei näy kissaa missään ja postissakaan ei ollut mitään erikoista. Ennen kaikkea, missä on minun laukku, joka jäi Norjaan? Miksi sitä ei ole postitettu minulle tänne? Minä olen jo 2 viikkoa ollut ilman kalenteria, ilman läppäriä, alkaa pikkuhiljaa jo riittää. Minä lähden takaisin mökille kohta.